Tervetuloa ihan nopeeseen 30 sekunnin aamumeditaatio. Meditaation teema on unelma minä. Jos sä haluat lähteä mukaan, niin sulje silmät ja hengitä nenän kautta syvään sisään sitä aamuista ihanaa ilmaa. Ja suun kautta ulos. Ja kerran vielä nenän kautta syvään sisään ilmaa. Ja suun kautta ulos. Nyt laita silmät kiinni. Istu suorassa tai jos vielä lepäät, niin lepäile siinä. Pidä silmät kiinni ja silmien edessä sä näet muutaman 10 metrin päässä puun. Ja se unelma minä, unelma sinä nojaat siihen puuhun. Katselet sitä ja se näyttää tekevän kaikkea sitä, mitä sä haluaisit. Hänellä näyttää olevan kaikki ne asiat, joita sä haluaisit. Hänellä on rahaa, hän on onnellinen, hän on kaunis, hän on tasapainoinen. Hän on kaikkea sitä, mitä sä oot haaveillut. Ja kun katsot, niin sä näet hänen ympärillä jopa niitä asioita, mitä sä oot haaveillut. Uusi talo, uusi auto, uusi polkupyörä. Katselet häntä siinä. Lähdet varovasti kävelemään häntä kohti. Otat askeleita sitä unelma minää kohti ja huomaat, että hän heiluttaa sulle. Hän vilkuttaa kädellä. Sua vähän jännittää sitä, joka hymyilyttää. Hän heiluttaa ja sitten hän ojentaa kättä sua kohti. Hän ojentaa käden sua kohti. Ja sä kävelet hänen luo. Otat häntä kädestä ja ikään kuin sulaudut häneen. Sä olet yhtäkkiä yhtä kuin se kuva ja yhtä kuin se sinä, josta aina haaveilet. Olet yhtäkkiä se sama. Hengitä nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Tunnet, miten olo on kevyt. Ja kaikki ne, mitä vaikka tänään haaveilet, ajattelit, on jo sinussa. Anna mennä vaan. Oikein hyvää päivää.